No niin, terve kaikille ja nyt me pelataan. Otetaan virallisesta pois peltä ja pelataan tässä videoossa Clash of Royale. Ja otetaan vähän pienempää. On kokemusta puoli minuuttia. Vähän yli. Ja tosiaan kiitos teille kaikille, jotka on tilannut mun kanavan. Mulla on jo 5 tilaa ja mä en tiedä millä mä teen spesiaalin. Mä teen sen ehkä viikonloppuna ja tosiaan ei kannata aina päivittää näitä kortteja, koska sä menet näitä korttijuttuja mitä onkin. Mutta testataan tämmöstä dekkiä. Mä oon tosiaan ollut 7-areenalla. Kiinalainen ilmoittaa Kopin hutilla. Laitetaan me Tombstone tänne. Osaan, no niin monta on. On nettilaki. En tiedä mitä on. No, pikkuspeed. Oho. Sehän lähti loppuun. Pikkulaki. Oho. Tulee tuommoinen laski. No, pikkulaki joo. Iso laki muuta. Niin ollaan meillä torni. Tornimme on siinä. Eiku, joo oli. Mitä? Miksi sinä nyt noita? No. Kaikki tuota niin sitten saadaan. Tuo on aika hyvä pelaajakin. Pelaaja. Tietenkin. Mulla on ystävällis. Loitito. Balloon. Jos on edes puhuu. Mutta vitsin. Mutta balloon on sen verran vahvoja. Onnistunut. Sitten logetin. Tätä peliä vielä ollaan menetetty. Ihan ollaan häviöllä. Nyt varsinkin ja muutetaan chappi. En tiedä mitä sen tuli. Sitten tuo Anston tuohon kumpi voittaa? Niin. Ollaan hävitty peli kyllä. Peli oli siinä. Me oltais ehkä voitettu silloin. Ei olisi ollut tuo kukki. Mutta mä oon sohvalla tässä kuvaan. Ette varmaan näe kunnolla, mutta pitäis lähteä pelua Claniin siis. Clans Battle. Katsotaan Friend Battle tuleeko kokkaa. Veikkaisin
vai tuleeko vai ei. No. Mä laitan videon pauselle, katsotaan sitten. Okei, Battleen ei tullut ketään, eli tälleen pelaa. Mä lähetin, että teen videota. Voitais mennä kerran Croft Chestiin, tai tuo mikä onkin Croft Chest. Mennään siihen kerran. Niitä. Niitäpä niitä. Kruunuja. Mitä on Pekka? Pekka on niin kovin kiinni. On kuullut varmaan vuosi sitten. Niin muistaakseni. Ja Pekka on tosi kovaa tyyppi. Niin kannattaa käyttää ja... Okei, se käyttää radia. Niin. Otetaan eniten varmaan, että me kyllä puolella.